suurimman osa ihmistä, niin jos sitä ruvetaan automatisoimaan rankasti, työttömyyslukemat nousee ihan uusiin mittoihin. Rahamarkkinatalous ei ole varautunut tähän mitenkään. Resurssipohjaisessa taloudessa tämä asia käännetään ympäri. Me nähdään, että se on hyvä asia. Et nykyään se on huono asia, kun ihmiset menettää töitä ja sitten niiden elintaso laskee, mutta resurssipohjaisessa taloudessa, kun se elintaso tarjotaan ilman sitä, että sä teet työtä, niin me nähdään, että se on itse asiassa yhteiskunnalle tärkeä tavoite saada automatisoitua kaikki työt, mitä ihmiset ei halua vapaaehtoisesti tehdä. Eli yritetään päästä eroon palkkatyön käsitteestä. Siirrytään hiljalleen pois siitä, että ihmiset tarvitsee pakolla tehdä töitä. Tämähän vapauttaa ihmiset ihan täysin tekemään, mitä ne itse asiassa haluaa niin kuin sisäisten kannustimien pohjalta tehdä. Tässähän on koulutus tietysti suuressa roolissa, että mihin niin kuin ihmisiä kannustetaan. Niin resurssipohjaisessa taloudessa, kun työ siirtyy yhä vapaaehtoispohjaisemmaksi, niin tavallaan herää se mielikuvitus siitä, mitä sä voit tehdä. Sä voit tehdä niin monia asioita, sä voit olla taiteilija, sä voit tehdä tiedettä, sä voit olla opettaja, sä voit auttaa ihmisiä, sä voit vaikka rupea tekemään avaruusraketteja, jos tuntuu, että avaruus on sun niin kuin, tavallaan intohimo. Et mahdollisuudet on ihan loputtomat, että se on, että ihmiset elää sellaisessa laatikossa, että meillä on vaan tämä yksi juttu, tämä yksi mahdollisuus. Et todellisuudessa mehän eletään nykyään jo lähes 100-vuotiaaksi, ja jos olisi tämmöinen elinikäinen koulutusjärjestelmä niin kuin resurssipohjaisessa taloudessa, sä voit kehittää itseäsi eteenpäin koko elämässä ajan, niin tavallaan ne mahdollisuudet, mitä sä voit tehdä sen 100 vuoden aikana, niin on niin kuin todella paljon laajemmat kuin mitä nykyään ajatellaan. Nykyään sä valmistut koulusta, sulla on se tietty ammatti, sä teet sitä 40-50 vuotta ja se on siinä. Meidän koulutusmenetelmät on sellaisia, että se perustuu pääasiassa siihen, että sulla on kirja, sulla on se auktoriteetti, sulla on se opettaja. Sä luet sieltä ne tietyt asiat ja sit sä pänttäät ne sun päähän, sä kopioit ne sun päähän, jonka jälkeen sä kopioit ne siihen tenttipaperiin, koepaperiin. Kun sä oot sen prosessin tehnyt, niin sit sä saat sieltä numeron ja sä oot niinku mukamas suorittanut tai ymmärtänyt sen asian. Mutta jos katsotaan sitä laajemmin, niin ymmärtääkö se ihminen mitään siitä asiasta todellisuudesta? Niin kehittääkö se ihmisen ymmärrystä vai onko se vaan sitä, että se kopioi sen asian ja sitten se kopioi sen tenttipaperiin ja sitten pari viikon päästä se on unohtanut sen kokonaan. Niin koulutus tulisi olla interaktiivista ja ymmärrystä kehittävää ihan ala-asteelta lähtien. When I had children, I used to read to them at night in bed about things children are interested in, dinosaurs, things like that. And then I would get to an interesting part of the book and go like, la, la, la. And then I close the book and the kid says, well, what happened? And I said, look, if you learn to read, you can find out yourself. Don't teach them how to read. Give them a reason to want to read. Do you understand? Don't teach them mathematics. Give them a reason to want to learn mathematics. They don't know how to do that today. That's why children are so much alike and very few really rarely creative, because they're brought up in a very uniform environment. When they misspell something, the teacher says that's wrong. Those words have no information in it. Kids say, where do babies come from? The stork brings them. Well, you start lying real early on Santa Claus and Mickey Mouse clubs. You fill the kids' heads with crap and you expect them to grow up as intelligent beings. They can't, because their surroundings are malformed. Martin Luther King, who marched for nothing. Nobody put $40,000 in the Swiss bank if Martin Luther King would march into the South. He did it because he believed in what he was doing. Gandhi never got paid for doing what he did. He did it because he believed in that. Those are the kinds of people I trust, I believe in. I believe in Doctors Without Borders. They work for years, save up money, and go to undeveloped countries and help sick people for no fee. Those are the people I'm very much concerned with. Tylsältä tuntui niin kuin kuunnella kyllä näitä kaikkia kultti ja tällaisia väitöksiä. Totta on se, että ihmiset on intohimoisia tämän niin kuin asian suhteen, koska ne tunnistaa, miten tärkeää se on, että elämää ylläpitävät rakennelmat fiksataan. Jos ei siitä ole intohimoinen, niin mun mielestä silloin jotain vähän vialla. Se on kokonaisvaltainen asenteen muutos. Ei se ole sitä, että no nyt tuokaa mulle Venus-projekti ja tästä lyökää mulle valmis paketti pöytään, mihin mä vaan hyppään sisään ja sitten on kaikki ilmasta ja kivaa. Ei tietenkään, vaan se on se, että
on tehty semmoinen tietty joku pohja ja rakennelma. Infrastruktuuri niin kuin piirros periaatteessa. Ja sitten loogisesti me nähdään, että hei kato, toihan saattaisi toimia, mutta siinä on tällaisia haasteita. Jotta me voidaan oikeasti muuttaa maailma, niin me tarvitaan ihmisten sisäinen muutos. Sen takia tämä pitää lähteä ruohonjuuritasolta. Ihmisten täytyy itse ruveta ajattelemaan sitä, että mikä elämässä on tärkeää. Mitä vauraammiksi me tullaan, sitä vähemmän rahalla on merkitystä ja mun mielestä se on yksi avain sitten siihen parempaan yhteiskuntaan myöskin, koska se rahaan symbolisoituva valta on hyvin harvoin mitään hyvää ja positiivista valtaa. Ainoa mahdollisuus on se, että me juuri kehitetään sitä tiedettä ja teknologiaa sillä lailla, että me saadaan yhä parempaa elämää yhä useammalle ihmiselle ja samalla pienennetään ympäristölle, luonnolle, kaikille muille elämänmuotoihin kohdistuvaa rasitusta. Ja siinä on juuri se, missä sitten tiede ja teknologia antaa ne keinot, mutta sitten meistä ihmisistä sitä täytyy tulla se viisaus, halu käyttää niitä. I have no enemies. I don't want to kill capitalists because they are brought up to believe that. But under the Venus Project, the wealthiest person will live better than they live today. They don't understand that. They think we want to take their wealth away, their bank account, nothing of the sort. If they don't understand that, the middle-class American today, or the middle-class Englishman, lives better than kings. He has automobiles with air conditioning, television, cell phones, airplanes, cars. No king ever had that in the old days. There's an island off Ireland called Isle of Man. And on that, years ago, women used to go down to the river and wear a harness and bring up 2 buckets of water up about a quarter of a mile. Now, they would get water to cook with. They'd have to skin animals, melt the fat down for light for the lamp. So we tell them, someday you'll be able to turn a faucet and get water right where you're at, hot or cold. I said, that's ridiculous. And you won't have to go down to the river, fill the buckets and carry it up the house. You just turn and thing and water comes out. And then you'll have light, you press a button, the light goes on. You won't have to do with the fat and put it in the lamp, kerosene or anything else. And they say, what will women do? They think that that's it. That's the world of the future that I talk about is not fixed. There are no utopias, no final frontiers. It's always changing. Se määrä resursseja, mitä me hukataan täällä keskenäämme tappelemiseen, niin jos edellisen 50 vuotta, niin me oltaisiin vaikka rakennettu ulospäin. Tää olisi nyt jo makea mesta. Meillä on uniikki tilaisuus rakentaa jonkunnäköinen semmoinen todellisuus tai ohjata sitä vähän niin kuin siihen suuntaan, että nyt kun nämä kestämättömät rakennelmat lähtee pois pikkuhiljaa väkisin, koska se on se suuri utopia, että asiat vois jatkua tällä lailla, kun ne on nyt jatkunut pitkään, niin tästä hamaan tulevaisuuteen. Ei tuu menee niin. Ja se on ihan puhdasta matematiikkaa. Että me voitaisiin nyt ohjailla tätä vähän parempaan suuntaan. Tosielämä ei ole leffaa. Ja että tosielämä on sellaista, että pitäisi tehdäkin jotain asioille. Pitäisi kohdata ne asiat ja käsitellä. Niinhän se mun käsityksen mukaan menee ihan missä tahansa parantumisessa tai niin kuin ihan yksilötasollakin. Että ensin pitää niin kuin ongelmat kohdata ja kissa nostaa pöydälle ja sen jälkeen sitten voidaan lähteä katsoa, että mitä voisi niin kuin asialle tehdä. Osittain toivoa herättävä seikka, että loppujen lopuksi aika monet ihmiset on kuitenkin sitten hirveän vähän sitoutuneita tähän järjestelmään. Vaikka näennäisesti jengi käy töissä ja katsoo telkkaria ja käy kaupassa ja elää sillä tavalla ikään kuin normaalisti, niin loppujen lopuksi hirveän harvalla on niinku semmoista sisäistä sitoutuneisuutta siihen. Ja pikemminkin tuntee olevansa niinku omassa elämässäänkin vähän vaan niinku käymässä. Ja sikäli se töytäsy tai sysäsy, mitä tarvitaan, ei välttämättä tarvitse olla niin dramaattinen kaikkien kohdalla.
Kyllä tämä 2008-2009 kriisi, vaikka se ei johtanutkaan vielä mihinkään merkittävään paradigman muutokseen, niin oli jo niin suuri ja osoitti niin monta asiaa, että se oli jo aika lähellä tehdä sen. Että ei paljon enempää vaadita, etteikö me saada muutoksia aikaan. Ja nyt me voidaan ihan systemaattisesti analysoida erilaisia skenaarioita, joissa niin tämä muutosten ja kriisien dialektiikka johtaa rauhanomaisiin uudistuksiin koko maailman tasolla. Ihmisten, ihan jokaisen yksilön pitäisi vaan alkaa ottaa kantaa. Se muutos lähtee yksilöistä. Täällä kukaan ei tule tekemään sitä muutosta meidän puolesta. Nyt olisi niin vastuu itsestä, että jos sun tietoisuus muuttuu, niin silloin on radikaali vaikutus ympäröivään maailmaan. Että jos ajatellaan maailmanhistoriassa sellaisia ihmisiä, joiden tietoisuus on muuttunut, yksittäisiä ihmisiä, niin on saanut huomattavan suuria asioita aikaan. Tutki arvojasi. Kehitä itseäsi. Huolehdi itsestäsi. Tunne itsesi. Tule toimeen. Ole riippumaton. Melkein mikä tahansa tulee mieleen, että mitä haluaisi konkreettisesti tehdä. On se sitten, että haluaa ruveta vaikuttaa poliittisesti, tai on se sitten, että haluaa ruveta viljelemään omia perunoitaan palstalla, tai haluaa lopettaa käyttämästä merkkivaatteita, tai haluaa ottaa rahansa pois pankista. Kyllä nyt jokaiselle jotain mieleen tulee, mitä voi tehdä siinä heti saman tien. Ei se nyt loppujen lopuksi niin vaikeaa ole. Aloittaa siitä nurkasta, mikä on lähimpänä, ja jatkaa siitä sitten eteenpäin. Muutetaan elämän arvot täysin. Ymmärretään paljon paremmin, että mitä kautta ihmiset tulee onnellisiksi. Ja millä tavoin niin meidän pitäisi arvostaa toinen toisiamme. Mistä asioista meidän pitäisi arvostaa toinen toisiamme. Koska suuri osa siitä tuhlauksesta, mitä ihmiset harrastaa, niin ei se tähtää suinkaan siihen, että oma mukavuus lisääntyisi, vaan se tähtää yksinomaan siihen, että kuvitellaan, että sillä tavalla saadaan muiden arvostusta osaksi. Rikkaita ihmisiä arvostetaan. Tämä on se väärä lähtökohta. Jokaisen kannattaisi pysähtyä ja miettiä, että kuinka paljon rahaa mä tarvitsen, että mä voin toteuttaa ne toiveet, mitä mä haluan. Tai mä kysyin potilaalta sillä tavalla, kun ne on kaikki ahdistuneet. Mä sanoin, että jos sä nyt saisit tuplaa jättipotin ja ostaisit kaikki killuttimet, mersut ja muut, niin mitä sä sitten halusit? Niin loppujen lopuksi löytyy ihan yksinkertaisia asioita, jotka ei paljon maksa mitään. Ja sitten mä kysyin, että miksi et sä vois sitä tehdä tänään, vaikka ei fyrkkaa. Tieto on valtavasti tarjolla meidän ajassa. Internetti, kuka tahansa vaan haluaa etsiä sieltä tietoa. Voi saada minkä tiedon ikinä haluaa. Voit olla yhteydessä ihan kenen tahansa ympäri maailmaa. On muodostumassa sellainen uudenlainen tietoisuus kaikista, mitä maailmassa tapahtuu. Se on hyvä meidän ajassa. Joskus puhutaan tämmöisistä asioista kuin Personal Learning Environment, PLE, että kun ajatellaan, että on internet ja on kirjastot ja on ystäviä, on erilaisia kansalaisopistoja, erilaisia yhdistyksiä ja järjestöjä, jotka tarjoaa paljon erilaisia tilaisuuksia, niin käyttää näitä kaikkia välineitä. Käyttää blogeja, käyttää vikejä, ottaa joitain ihmisiä itselleen ikään kuin mentoreiksi tai opettajiksi, joiden kanssa on tekemisissä ja koko siitä itselleen sen, mitä kautta oppii. Välittämättä siitä, että onko se nyt sitten jonkun tutkinnon mukainen tai jonkun opintosuunnitelman mukainen. Ei sitä kirkkoa tarvitse, vaan ne elementit on meissä. Ja kysymys on siinä sitten, niin että ne seurakunnat syntyy sellaisista ihmisistä, joilla sulla syntyy aito vuorovaikutus niistä asioista, jotka on sulle tärkeitä. Ja niitä jakaa. Se on myös suurelta osin tämän internetin ja muiden ansio, että sitä ei tarvitse tehdä yksin. Kylläpä käytännössä melkein mihin tahansa kavereita sen tekemiseen löytyy. Ja se on mun mielestä myös se hyvä, mikä kannattaa tehdä, että ei lähde yksin sitä nyhjää, vaan katsoo, että ketkä muut tekee samaa ja miten ne tekee sitä ja rupeaa tekemään sitä porukalla. Huolehdi läheisistäsi. Näe ihmiset ympärilläsi. Levitä